Trumpin ja Putinin tapaaminen näytti liioittelulta. Suomen ulkopolitiikan vetäjät pyrkivät harrastamaan Urho Kekkosen politiikka lännen ja idän välissä. Suomen johtajien tavoitteena kylmän sodan aikana suurvaltojen valtionmiesten tapaamisten järjestäminen Helsingissä oli paikallaan. Suomi itsekin hyötyi silloisten maan johtajien välitystehtävistä kansainvälisessä merkityksessä. Kekkosen ja Koivistoon järjestämät kokoukset kylmän sodan aikana palvelivat lännen ja idän rauhan tekoa, mutta tämä kokous keitä palvelee? On päivän selvää, että Suomi ei voi millään unohtaa omaa sijaintiaan, mutta ei ole terveellistä jäädä kylmän sodan varjoon. Liittyen Yhdysvaltojen ja Venäjän kokouksen järjestämiseen Helsingissä herää monia kysymyksiä, joita varmaan tullaan käsittelemään myöhemminkin. Suomi ja sen ulkopolitiikan vetäjät eivät ole vielä vapautuneet kyseisen kokouksen järjestämistä koskevista tunteista. Mitä Suomi saa tällaisesta tapaamisesta ja kuinka suomalaiset hyötyvät suuren rahamäärän laittamisesta kokoukseen organisoimiseen? Miten paljon todellisuudessa kahden suurvallan ykkösmiehet, Vladimir Putin, Venäjän presidentti, Donald Trump, Yhdysvaltain presidentti, palvelevat Euroopan unionia, jonka jäsen Suomikin on? Ei ole epäilystäkään, että muut maatkin tällä hinnalla pystyisivät järjestämään tällainen kokous, mutta onko tarvetta investoida niin paljon tämän tyyppisiin tapaamisiin? Näyttää siltä, että olemme tyhjän päälle, että Trumpin ja Putinin kokous ei ole tuottanut mitään uutta maailmaan politiikkaan. Ehkä tämä kokous selkeytti, että USA:n ja Venäjän johtajat eivät ole kiinnostuneet yhteisten asioiden hoitamisesta ratkaisevalla tavalla ja jokainen on eksynyt omaan maailmaansa. Trump on rahan ja Putin on vallan perässä ja nuo molemmat ainekset todistetusti ovat suurella mittarilla harrauttaneet maan johtajia. Niinistön ja Trumpin odotuttaminen Putinin puolesta paljasti, että Helsinki ei voi tällä kokouksella vaikuttaa Moskovaan ja Washingtonin suhteisiin, joilla on ollut juuret pitkään vihamielisuudessa. Trump etsii vahvoja todistajia, erityisesti Moskovasta Putinin kaltaisia ihmisiä, vaimentaakseen kotimaansa kriittisiä ääniä itseään vastaan. Putin ja Trump ovat pyrkineet erilaisista näkökulmistaan harjoittamaan EU:n yhtenäisyyttä. Trumpin puhe lehdistötilaisuudesta aliarvioimalla oman maan tiedustelukoneistoa vahvisti, että hän rahamiehenä voi tehdä mitä tahansa omien tunteiden ja himojen tyydyttämiseksi. Toisaalta voidaan sanoa, että tämän kokouksen järjestäminen ei todellisuudessa muuta Suomen asemaa maailmassa. Suureen toimittajan määrään saapuminen Suomeen on jossakin määrin voitto Suomelle, mutta kolikolla on kaksi puolta ja tämän maan ilmapiiri ei ole aina kovin paljon pouttainen ja kirkas. Loppujen lopuksi Suomen poliitikot ja ulkopolitiikan johtajat ehkä huomaavat tämän tapaamisen liioittelun tasoakin.